Se on moro. Tällä ammuskeltiin pitkästä aikaa. Koululaisten kanssa liikuntatunnilla testattiin vähän tätä, mikä tämä on, pistooli, jousi vai mikä tämä on viralliselta nimeltään. Tämmönen jousipyssy. Mä en muista, onko mä joskus videolla tällä ampunut, on varmaan, mutta tässä oli jänne aika huonoon kuntoon jo mennyt. Rispaantunut mä maahan jänteen, sekin on melkoinen työmaa, että sä vaihdettu tuon jänteen, tämä on melko jämäkkää tavaraa, niin tämä jousi tässä. Niin. Sain kuitenkin vaihdettu ja sitten mulla ei ollut nuoliakkaa yhtään, mä tilasin niitä sitten nipun, nämä ei hirveitä maksa, nämä nuolet. Niin, ammutaanpas nyt tähän tuonne tauluun kokkeeksi joku laukaus. Tässä on siis tämmönen latausvipu. Täytyy vääntää täällä alhaalla vähän kroppaa vastenkin joskus. Se vääntyy näin ja vettää tuon jänteen tuonne taakse ja sitten menee varmistin päälle. Sitten laitetaan nuoli. Tuonne noin, niin syvälle kun se menee. Sitten tässä on tosiaan varmistin. Eteenpäin niin varmistin on pois päältä ja sitten ammutaan. Mä tähdän karhuun. Karhuun keskelle. Näittekö? Minä en. Mihin se mennä suhahti? Ammutaan vielä toinen ja käydään se katto. Mä ammun villisikaa. Nyt on vähän näinkin, mihin se vilahti. Katon tarkemmin, mutta käydäänpä kattoo, mihin ne osu. Joo, karhuun tuohon punaisen yläpuolelle. Vähän tonne oikealle ylös. Tuommoinen sentti tuosta punaisesta ja tänne villisikaan meni reilusti suoraan yläpuolelle tuon punaisen, niin tuommoinen 8 senttiä keskeltä. Nämä on melko voimakkaita aseita nämäkin. Tässäkin taulussa nimittäin. Ei meinaa lähteä pois. No. Taulussa on tällä puolella tämmönen perinteinen pilkkataulu. Sitä on ammuttu niin paljon, että mä täällä ammun tuossa niin kuin oppilaiden kanssa ammuttiin testasin niin tälle puolelle, niin sinne sutkahti, että mä oon jo mennyt aika reitetty on, niin mennyt pehmeeksi, niin sutkahti nämä tuonne osalaukaksi, että se painui tuonne sisälle. Sain kaivettua kylläkin pois, mutta on ärhäkkä peli. Nyt näet kuvassa pelkän taulun, minä olen täällä ampumispaikalla, mutta kun tämmöinen langaton mikki, niin ääni kulkee. Ammutaan myös tällä, että kamera kuvaa tuota taulua. Tarpeeksi sivussa, etten vahingossa ammu kameraa. Ammutaan tuohon karhuun taas. Tässä on matka, ampumismatka on semmoinen 10 metriä ja nyt tähtäys ja laukaus. Sitten vielä lataus ja ammutaanpa nyt tuohon kolmanteen kuvioon, mikähän tuo lienee tuommoinen liekkikuvio. Tähtäys ja laukaus. Käänsin vähän siinä ruutu, että näen oikein sen suuntaan se siinä sohottaa. No karhu meni alas nytte, vajaa 10 senttiä. Tuo laukkaus, tuo osu kyllä melko lailla. Punaiseen osu. Se oli tarkka laukaus. Siinä kun yhdellä käellä ammutaan, niin se, että meneekö ne nyt vähän ohi, niin varmaan
johtuu enemmän ampujan taidosta kuin siitä, että miten se on kohistettu tuo ase. Siinä on tuommoinen avotähtäin malli. Katsotaanpas vähän. Eli tässä on tämmöinen avotähtäin. Täällä on jyvä, jota ei pysty liikuttelemaan. Siinä on tietysti aukko, että se nuoli pääsee lentämään. Ja sitten täällä on tuommoinen avotähtäin. Mikähän tämä virallinen on nimeltään. Onko se avotähtäin, mikä en muista. En ole metsämiehiä enkä sillä asemiehiä. Siinä on kolo ja sitä voi sitten säätää sivusuunnassa ja pystysuunnassa. Voi sen kohistuksen tehdä. No ihan varma, olisiko mökkimies.com vai mikähän se on, mistä ostin se. Se on se jalkajousi, se mikä mulla on ärhäkämpi vielä. Olisinko sen ostanut sieltä, olisiko tämäkin. Mutta voin laittaa jonkunlaista linkkiä tuohon videon alle, jos löydän. Ja en muista, pitikö tähän sitten, minkälainen tässä on sääntö, että saako myyä vaan yli 18-vuotiaille voi olla. Ainakin se isompi oli, se jalkajousi, niin oli sellainen, että piti lähettää ihan niin kuin jostain henkilötodistuksesta kuva, skannaus sinne, tai ottaa kuva ja lähettää sinne ennen kuin ne suostuu myymään verkkokaupan kautta, lähettämään niitä. Jostain ajokortista riittikö silloin, vai pitikö olla ihan henkilökortti tai passi, en muista. Toimitin ja ne sitten sen mulle lähetti sen isomman. Ja olikohan tässä sama homma? En ole varma, mutta semmoinen voi olla eessä tämmöistä hankkia. Melkoisia vehkeitä.